Joo, kiitos. Eli mä näytän tässä PowerPointista, miten tämä, mistä tämä löytyy, miten se asennetaan ja miten se käynnistetään ja sitten Saija ja Tina jatkaa siitä. Mitä tämä vaatii tietokoneelta, niin Windows-käyttöjärjestelmän ja sitten tämmöisten ZIP-tiedostojen purkamisen, mutta Windowsissa se nykyään on ihan valmiina. Tässä on linkki esimerkki, jos teillä ei olisi semmoista, mutta kaikilla koneilla nykyään se on kyllä valmiina. Ja tämä tallennusohjelma on tämmöinen ZIP-tiedosto, tuossa on sen pitkä nimi, jonka sitten saa meiltä tuolta yhteistyötilasta, tai sitten me voidaan lähettää se sähköpostilla, että kumpikin on mahdollista. Mutta sitten teillä on tämmöinen itsellänne tämmöinen tiedosto, josta se sitten pitää asentaa. Ja ensin pitää luoda sinne omalle koneelle kansio tai hakemisto, vaikka nyt toimintayksikön nimellä tai tunnuksella. Ja sitten tämä ZIP-tiedosto, tämä ohjelma, tallennetaan sinne sieltä sähköpostin liitteestä tai sitten sieltä yhteistyötilasta. Ja kun se on sinne uuteen kansioon tallennettu, niin sen jälkeen tuplaklikataan sitä. Ja sillä tavalla sieltä purkautuu kaikki ne tiedostot, mitä siellä on sisässä. Ja tässä on nyt korostettu sitä, että kun sieltä on purettu ne kaikki tiedostot, niin sen jälkeen sieltä ei mitään saa mennä poistamaan, koska sitten se tallennusohjelma ei enää toimi, ettäkä voi enää sitten lähettää tietojakaan meille. Mutta lopputuloksena, kun on purkanut tämän ZIP-tiedoston kaikki tiedostot, niin on tämmöinen uusi kansio, joka on tässä mainittu, Distribuable Halt Installation Archive, ja siellä on tämmöinen tallennusohjelma, tämmöinen halt-ltcf.exe, jota sitten käynnistetään ja sitten tallennus alkaa. Tässä on nyt seuraavalla kalvolla sitten vielä muistutettu, että yhdellä tallennusohjelmalla voi tallentaa vain yhden toimintayksikön tiedot. Et jos teillä on tarve tallentaa useampia toimintayksiköitä teidän alueelta, niin teidän pitää niitä varten tehdä uusi kansio. Eli jos teillä on vaikka kaksi tämmöistä toimintayksikköä, niin teette kaksi eri kansiota ja kumpaankin puretaan tämä ZIP-tiedosto ja sitten käynnistetään siitä kansiosta tämä ohjelma. Ja sillä tavalla, joo. Ja täytyy muistaa käyttää toimintayksikön tämmöistä uniikkia tutkimusnumeroa, jonka sitten saa THL:stä. Että jos on kaksi tämmöistä toimintayksikköä, niin niillä on eri tutkimusnumerot. No tässä on vielä tämmöinen muistutus, että kun te puratte tämän ZIP-tiedoston, niin pitää muistaa purkaa kaikki, eli painaa purkaa kaikki nappia. Ja sitten lopputuloksena on tämmöinen uusi kansio, jonka sisältä sit löytyy tämä halt-ltcf.exe, ja sitä tupla klikkaamalla käynnistyy tämä tallennusohjelma. Ja kun sitä tupla klikkaa, niin vähän riippuen, miten teidän tietokone on asetettu, niin se saattaa kysyä, että haluatko varmasti suorittaa tämän ohjelman. Tulee joku tämän näköinen ilmoitus, ja siihen sitten valitsette, että suorita. Ja lisäksi tässä on tämmöinen kohta kuin, että kysy aina ennen tämän tiedoston avaamista, niin siitä voi ottaa ruksin pois, niin tämä ilmoitus tulee vaan kerran. Mutta käytännössä, jos otetaan vähän taaksepäin vielä, niin tämä HALT LTCF, niin siitä tuplaklikkaamalla käynnistyy tämä tallennusohjelma. Ja seuraavaksi sitten Dina ja jatkavat.